Lähdettiin tästä altaan yläpuolelta jatkaa matkaa. Meidän aluperin piti lähteä rannikkoa pitkin ajaa kohti Tromsaa, mutta sinne on luvattu 3 päiväksi nyt vesisateita putkeen, niin jätetään nyt oikeastaan sitten se väliin ja lähdetään tästä ihan suoraan Suomeen alaspäin Hettaa kohti. Lähdetään kattelemaan siellä sitten kävelemään vähän jotain patikoimaa ja muuta, ja sieltä sitten varmaan ylläs Pallastunturille, nimittäin siellä, sinne on luvattu parempaa keliä. Et Norjan visiitti jätettiin nyt tällaiseksi läpiajoksi, mutta kivan näköistä maisemaahan täällä on, ja kyllähän tänne voi sitten, tää on niin helppo tulla tuosta pari yötä ja saat täällä, tai vaikka tiukassa paikassa niin yksyä, niin saat jo tuosta etelästäkin kun lähtee, niin ajelee tänne Norjaan. Tää on niin helppo pätkä, että siinä mielessä, mutta ei mitään. Tästä matka jatkuu. Hieno näköinen. Tää on varmaan nyt se kanjonitie, mitä toi Arikooki tarkoitti. Koska mennään tämmöiseen kanjoniin. Siinä on vähän maavyöryä siinä sivussa. Katsotaan se. Käydäpä kameraa sinne. Tää 9% mäki. Vaara-merkki. Kiva toi. Mikä nyt vuoristopuron joki toi nyt on sitten? No. Jos tästä Altajokeen edelleen. En tiedä, mut heiluu aika kiitettävästi. Heiluu. Maisemat tietenkin näyttäis videolla vähän paremmalta kuin aurinko paistais, mutta toisaalta tässäkin on omalaisensa fiilis. Varsinkin kun tuossa ihan kivikalliokanjoniin kurvaatiin, niin siinä oli jotenkin semmonen, vielä tuli semmonen kylhempi ja synkempi fiilis kuin vettä satoi, että se oli jotenkin makea fiilis. Siinä oli kanjonitiet ja nyt me ollaan täällä Ylängöllä ajamassa, eli kohti Hettaa ollaan menossa. Vettä sataa 2 ja 3 astetta, siinä välillä toi lämpötila on vaihdellut koko aika, ja maisemat on ollut koko aika ihan kohdillaan, vaikka kelistä riippumatta. Tällaista.
Ihan auringonpaiste täällä Suomessa. Heti Suomen puolelle niin johon alkaa aurinko paistaa. On tää niin aurinkoinen maa, kyllä. Joku etelään tuli, kato hei. Niin. Tuo Lampiainen siis. Ei. Joo, lähdetään kattelee minkälainen toi Hetan 4 kilometrin päivälenkki on. Lähdetään tsiikka. Postipolku. Veikko kääräisee sätkän, tarttuu taas pyörän sarvista ja alkaa lykätä. Alio lepattaa takaisin tutkailemaan, josko kotipihan tienoilla sattuisi jotain kiinnostavaa. Joo, tommonen korpin kuvatus. Mut katsotaas, me lähdetään varmaan tonne. Jes, mennään. Joo, tässä just pähkäällä, että mitä reittiä lähdetään menemään, mutta kyllä me mennään tuota kuntopolkuun vissiin, mikä nyt menee tuossa tuonne suoraan. Tää lyhyempi pätkä menisi toho, heti tuohon huipulle, mutta ei me sinne lähdetä. Lähdetään tuota... Siellä on se laavu. Mennään vielä tuonne suoraan. Tonne ei suoraan. Mennä laavuun, kun nyt ei ole makkaroita mukanakaan. Ei illalla tai illalla muuta. Mennään vaan tätä. Yes. Tultiin toiseen tiehaaraan. Tässä menee tämmönen valastu kuntolatu. Siis talvella latu, ei nyt tietenkään latu. Hiekkalatu. Tuolla näyttäisi olevan merkkejä, niin me lähdetään seuraa sitä, niin toivon mukaan päästään autolle. Muuten tulee sitten vähän pidempi lenkki, kun oltiin ajateltu. Mutta nyt on todellakin noussut tuuli. Ihan oikeasti kovaksi. Nyt on Hetan kuntolenkki käyty. Semmonen, ei nyt mikään visuaalisti mikään nyt maailmanmullistava, mutta ihan kiva reitti. Ensimmäinen reilu kilometri oli ylämäkeä ja sitten mentiin niin vähän tasasta ja sitten loivasti alaspäin. Jos tähän yhtäällä tähän korkeusmittariin luottaminen, niin 120 metriä noustiin niin tästä nousi paikasta ylöspäin. Niin se nousi. Okay. Niin. Mutta ihan jos tänne päin tulee, niin kyllähän toi tuommoinen pikalenkki kannattaa. Ja varmaan sitten noin pitkät, jos haluaa oikein niin kun lähtee vetää pidempään lenkkeen, niin tuolla on vaikka minkälaista. Ja sitten tuo näköalalenkkihän on tästä, kun vetää tuohon suoraan ylös tuohon huipulle. Mutta sitä me ei lähdetä nyt varmaan vetää, koska mä ajattelin, että me lähdettäisiin ajelle Ylläkselle päin. No niin, lähdetään vaan. Joo, me lähdetään Ylläkselle. Yes. Täällä on kyllä ihana auringonpaiste. Oh. Ja makeet pilvet on, nyt näkyy hienosti. Joo, nyt on kiva kukkupilvejä. Oh. Saada porukkaa ajamassa pohjastua. Käsi väsyy tässä näin. Pidetään pitkää kolmas vielä, noin. Hyvä me. Moikkasko kaikki takaisin? Kaikki moikkas. Kaikki moikkas takaisin. Mahtavaa.
Pakko vielä kuvata toi pilvi, toi on niin makeen näköinen. Se on hieno. Siinähän noin porot onkin, tuossa tuli justiin autot valot vilkkuja vastaan, ne näyttivät, että poroja. Täällähän näitä. Toinen on valkoinen täällä toisella puolella ja nyt on päin vielä vähän hätäriä, tuot tulee meidän takana nimittäin. Ei nää mitään, ei kun oli siinä, se oli vaan niin pienellä sarvilla. No niin, hyvä että varotti. Kyllä, kyllä. Hän on ihan eksy. Elä siitä menee. No muru. Kato, sen emä on täällä. Kato. Täällä on sen emot. No nyt se tajus. Jee. Kato, nyt se meni sieltä. Ajettiin tuolta sieltä Hettasta tänne Ylläkselle ja itse asiassa tultiin parkkiin tänne Kesänkijärven parkkikselle. Tuo järvi on tuosta nenä edes. Ajateltiin, että jos huomenna aamulla aikaisin herätään ja lähdetään vetämään toi 6 kilometrin lenkki tuossa aamutuimaan ja sitten sen jälkeen sitten katsotaan, minne taas mennään eteenpäin. Ei me tähän sen pidemmäksi aikaa jäädä, mutta tähän on hyvä paikka nyt vetää parkkiin. Ja Sanna tekee meille tuossa mozzarella salaattia ja mä paistan kohta pihvit meille. Siellä on marmori ulkofileet paistumassa. Käydään tsekkaamassa vähän sen lähempää. Hyvän näköistä, hyvä riippunutta, oikein hyvän näköistä ja varoitteet, että piuha vedä tuossa punaviinassa. No taas vaihteeksi vakio pihvin kanssa kastike. Eli mut kattokaa mitä siellä on. Madeira kastike, mut hei! Mä löysin tuolta Nuorgamin K-Supermarketista, niin löytyi huhmari tai mortteli, mistä sanotaan, mutta missä se on se pulikka? No pulikka on tossa. Mä haluan nähdä sen kokonaisuuden. Mä laitan punaista ja siis rosepippuria, viherpippuria sinne ja täällä on pulikka. Ja noin se toimii. Onpa näppärän näköistä hakkaamista. Naapurikin kuulee, kun meillä tehdään pihvimaustetta. Joo, nyt muuta pitää pihvimaustetta kääntää pihvi. No käännäpä pihvi. Mä pistän kuule uunin päälle nyt. Joo, yes. Voi olla, että noita ei hirveesti uunista tarvii edes. Ai joo, okei. Okay. Tulee ihan tossa paistamaan. Kyllä se maissikin tuolla noin, se piti vaan paistaa pois, kun se oli jäänyt yhdeltä illalta. Niin. No nyt on isi onnellinen, siellä on mortteli. Vaan sen verran päälle uuni, että se ne pysyy. Panna uuniin ne siksi aikaa, kun mä teen sen kastikkeen pyöräytän tuossa säkkiin. Alright, minä laitan. Ai sun maissis. Mun maissis. Eli pihvit uuniin. Antaa niitten siellä olla sen aikaa, kun lyödään tonne. Aika soossin veivaus. Noin. Oho, oikein ihanasti tumeli. Wow, aika hieno. Kerma perää. No, hän lähti kaivamaan tuota apteekkikaapista salaista aineosaa, eli mikä on siis tosi salainen. Puolikas lihaliemi kuutio. Niin. Puolikas lihaliemi kuutio. Noin. Mennään takas tänne pannuun. Siinä se nyt sais kiehua vähän. Siinä. Noin. Tämä on toi huhmari tonne. Sitten vähän mustapippuria sekaa.
No nyt se kiehuu. Miksi se pitää kiehua pienemmällä? Joo, rauhaksella. Miksi se voi vaan kiehua vähän, ettei lihat mene yli? Ei kun hissun kissun. No A, ettei se pala. Joo. Ja B, kun se ei liian nopeasti tiivisty, että mau tehtiin sinne niinku tiivistyy. Okei. Okay. Mä paanan upit kaakko, kun mä teen soosi. Joo. Äläkä sano kun se kerma pitää nimenomaan siellä, että se maku tulee täyteläiseksi, niin se noin varttitunnin olisi hyvästä pikkuhiljaa keitellä, eikä se lau, vaan pikkuhiljaa, nyt tulee paremmin ne maut. Tiedätkö mitä? Mä voin kertoa yhden jutun. Sulla ei ollut rekkiä päällä koko ajan. On, on. Mä voin kertoa, että mä oon yhden laadun hullu. Mä oon koko päivä kärsinyt tulisista käsistä, eli tällaisista käsikivusta, kun mä roikotan tätä kameraa yhdellä ei, kädellä. Ette, kun ei tarvitse. Nyt kun ei tarvitse, niin nyt mä taas sitten oikealla kädellä tässä roikotan, että kiva. Mutta ei se mitään. Mitäs tää ei tekisi hyvä video? Oma moka. Mitäs tää ei tekisi hyvä video eteen? Niin. Tosta varsinkin tuli joo. Tosi hyvä. Ja me otettiin tosta ihan vaan pärikän pohjat tälleen ruoanlaittoviiniksi. Niin. Pärikän pohjat ruoanlaittoviiniksi, mutta kyllä me joku viinipullo avataan, mutta ei sitä juoda varmaan tänään todellakaan kokonaan, koska huomenna aamulla meillä on tosi aikainen herätys, koska lähdetään vetämään tuo 6 kilometrin lenkki. Meillä on 6 kilsan aamulenkki tiedossa. Yes. Sato tai paisto, fallit lähtee sinne vai mitä? Mm. Joo, herätään 5:00, että kerrotaan ennen kuin sadat. 7 aikaa lähdetään lenkille. Okei, okay. No niin, hei teille kaikille. Moro. Nyt me lähdetään nopeasti, mutta lähdetään katsomaan, minkälainen tämä Kesäkijärven kierros on. Moi!